Tervetuloa Cafe Raamattu-ohjelmaan. Minun nimeni on Leif Nummela ja kanssani on tuttuun tapaan Jarmo Sormunen. Tässä ohjelmassa meillä on myös vieraana Jyväskylän yliopiston kasvatustieteen professori Tapio Puolimatka. Aiheena meillä on tänään hyvin keskeinen asia kristillisessä uskossa, Raamattu ja sen luotettavuus. Mikä vakuuttaa meidät siitä, että Raamattu on ihan oikeasti Jumalan sanaa? Millä tätä luottamusta on pyritty horjuttamaan ja millä sitä voi tukea? Näistä asioista Jarmo alustaa meille ensin ja sitten keskustelemme professori Puolimatkan kanssa. Kuvittele, jos joutuisit sairaalaan pahan sappikohtauksen takia. Lääkäri tutkisi sinua päällisin puolin ja komentaisi sitten takaisin kotiin. Kun sä ihmettelisit, eikö sairaudelle tehdäkään mitään, niin lääkäri toteaisi vain väsyneesti, että hän ei usko enää lääketieteeseen. Hänen mielestään lääketieteellinen kirjallisuus ja tutkimus on epäluotettavaa ja ajastaan jäljessä. Kun sitten peräät perusteita, hän vetoaa viimeaikaiseen tutkimukseen, jonka mukaan sappikivet sulavat itsestään, eikä kipukaan ole todellista. Ja hyvästiksi hän sitten kehottaa keskittymään myönteisiin asioihin. Aika hölmöä. Mutta tällä tavalla monet teologit ja papit suhtautuvat omaan käsikirjaansa Raamattuun. Sitä pidetään vanhanaikaisena ja epäluotettavana ja sekavana, erityisesti silloin, kun on kyse synnistä ja tuomiosta ja kadotuksesta. Sen opetukset syrjäytetään kevyesti hymähtämällä ja vedotaan viimeaikaisiin tutkimuksiin, jotka ovat osoittaneet, että todennäköisesti ja mahdollisesti ja mitä todennäköisimmin ja mitä ilmeisimmin on tultava siihen tulokseen, että mitä ilmeisimmin Raamattu ei pidäkään paikkaansa oikeastaan missään asiassa, josta se jotakin sanoo. Lähtökohtana näyttää olevan, että Raamattu on väärässä, kunnes sen osoitetaan olevan oikeassa. Ja kun sitten osoitetaan Raamatun kestävän tarkastelun jossakin asiassa, niin kritiikki sivuuttaa vastauksen peräämällä todisteita toisessa asiassa. No ainakin tässä asiassa Raamattu erehtyy. Ei voi välttyä huomiolta, että Raamattu halutaan osoittaa vääräksi siksi, että se tuomitsee ihmisen. Apostoli Paavali kirjoittaa, miten Jumalan viha ilmestyy taivaasta kaikkea ihmisen jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan, niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Se, mitä Jumalasta voidaan tietää, on ilmeistä heidän keskuudessaan, sillä Jumala on sen heille ilmoittanut. Vaikka Raamattu on vuosisatojen aikana joutunut lukemattomien käräjien kohteeksi, ei sitä ole saatu tuomituksi. Se on kestänyt repimiset ja solvaamiset ja pilkkaamiset, sillä se vakuuttaa jokaisen, joka sitä lukee. Frank Morrison-niminen amerikkalainen toimittaja aloitti aikoinaan kirjoittaa kirjaa, jossa hän osoittaisi Raamatun kertomukset Jeesuksen ylösnousemuksesta olevan epäluotettavaa satua. Hän kuitenkin päätti lukea Raamatun kokonaan, jotta tietäisi, mitä arvostelee. Ja tuo lukeminen muutti hänet. Tuloksena oli kirja Who Moved the Stone? Kuka vieritti kiven? Siinä Morrison osoittaa, miten luotettava Raamatun ilmoitus Jeesuksen ylösnousemuksesta on. Kirjan alkusanoissa hän mainitsee, että tätä kirjaa ei pitänyt alkuunkaan kirjoittaa. Raamattu vakuuttaa lukijansa. Jesajan kirjan luvussa 55, jakeissa 10 ja 11 sanotaan tällä tavalla. Sade ja lumi, joka tulee taivaalta, ei sinne palaa, vaan kostuttaa maan, tekee sen hedelmälliseksi ja kasvavaksi, antaa kylväjälle siementä ja syöjälle leipää. Samoin on myös minun sanani, joka lähtee minun suustani. Se ei palaa tyhjänä minun luokseni, vaan tekee sitä, mikä on minulle otollista ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Näin Jumala puhuu Jesajan kautta. Jumalan sanassa
itsessään on voima vakuuttaa. Ja tämän ovat kokeneet miljoonat ihmiset kaikkialla maailmassa. Mikään muu ei muuta meitä. Mikään muu ei vakuuta siitä, että tämä pallo kerran luotiin. Mikään muu ei anna loogista selitystä sille, miksi maailmassa on niin paljon pahuutta. Mikään muu ei saa meitä uskomaan, että yksi mies kuoli kerran koko maailman puolesta. Israelin kansan historiassa oli vaihe, jossa valtakunta oli jakaantunut kahtia. Pohjoinen Israel oli joutunut pakkosiirtolaisuuteen kansan syntien tähden, mutta eteläisessä Juudan valtakunnassa oli ollut silloin tällöin kuninkaita, jotka tekivät sitä, mikä oli oikein Jumala edessä. Ja yksi heistä oli nuorena poikana kuninkaaksi tullut Joosia. Tuolloin elettiin pimeää ja vaikeaa aikaa. Vihollinen väijyi Juudean ja Jerusalemin rajoilla, ja milloin tahansa se hyökkäisi ja tuhoaisi Jumalansa unohtaneen kansan ja veisi mennessään. Tässä mielessä me elämme hyvin paljon samanlaista aikaa. Lopun merkit ovat ilmassa ja monenlaiset uhkakuvat täyttävät ihmisten mielet. Väkivalta lisääntyy, maapallon ilmasto lämpenee ja sodan varjot leijuvat ilmassa. Jumalan ihminen kokee yhä yksinäisemmäksi itsensä. Nyt pappien kasvattama Joosia näki, että ainoa apu voisi tulla ylhäältä päin. Hän vaivautui kaikkialla rehottavasta epäjumalan palveluksesta ja aloitti hengellisen ryhtiliikkeen. 18 hallitusvuotenaan hän rupesi kunnostamaan temppeliä. Ja Jerusalemin temppelin siivoamisen yhteydessä löytyi eräs kirja. Toinen kuningasten kirja, luku 22, jakeet 10 ja 11, tässä sanotaan näin. Kirjuri Saafan kertoi vielä kuninkaalle. Pappi Hilkia antoi minulle erään kirjan, ja Saafan luki sitä kuninkaalle, ja kuullessaan lain kirjan sanat, kuningas repäisi vaatteensa. Löytynyt kirja oli Toora, eli 5 Mooseksen kirjaa. Sen sanoma järkytti Joosian. Hän tajusi edellisten kuninkaiden ja pappien ja kansan unohtaneen Jumalan ja hänen sanansa temppelin pölyihin. Palavereja oli pidetty ja rituaalit olivat pyörineet, mutta Jumalan tahto oli ollut sivuasia vuosisatojen ajan kansan elämässä. Joosua tajusi, että jos tämä on totta, niin meidän käy huonosti. Kysyttyään neuvoa naisprofeetta Huldalta, kuningas lähetti kokoamaan luoksensa kaikki Juudan ja Jerusalemin vanhimmat ja koko kansa yhdessä teki parannusta Jumalan edessä. He tekivät liiton ja päättivät seurata Herraa ja noudattaa hänen käskyjään ja todistuksiansa ja säädöksiänsä kaikesta sydämestään ja kaikesta sielustaan. He päättivät pitää sen liiton sanat, jotka olivat kirjoitettuna siinä kirjassa. Ja kaikki kansa yhtyi siihen liittoon. Jumalan sana saa aikaan hengellisen vallankumouksen synkkien pilvien varjostamassa Juudassa tuolloin. Kuninkaan reformin takia kansa sai armon aikaa. Syntyi herätys. Juudassa tehtiin parannusta. Rukoiltiin enemmän kuin pitkään aikaa. Mekin tarvitsemme tätä kirjaa ja sen synnyttämää uudistusta. Jospa mekin pyyhkisimme pölyt Raamattumme päältä ja lukisimme sitä. Jumala on luvannut, että hänen sanansa tekee juuri sen, mitä varten hän on sen kirjoittanut ja saa aikaan herätyksen. Ja sen myötä me saamme vielä lisäaikaa. Sen myötä meillä on vielä mahdollisuus kertoa Jeesuksesta niille, jotka eivät tunne häntä. Eräs ystäväni tässä hiljattain kertoi, että kuinka hän oli vaimonsa kanssa ostanut Raamatun ihan sen takia, että kun he sanoivat, että kun he lukivat lehdistä ja katsoivat TV-ohjelmia ja niin edespäin, niin he koko ajan kuulivat jotain, että Raamattuun ei voi luottaa tai että tämä tutkija on todennut, että siihen ei voi jostain kohtaa luottaa, jotain tällaista. Ja he kyllästyivät tähän niin, että he päättivät vaimonsa kanssa, että he haluavat itse lukea Raamattua ja katsoa, mitä siellä oikein sanotaan ja onko se luotettava. Onko tämä sinun mielestäsi, Tapio Puolimatka, onko tämä hyvä tapa tutustua Raamatun luotettavuuteen? C.S. Lewis esitti tämmöisen ajatuksen, että hyvä lukija on sellainen ihminen,
joka elää tämmöisten suurten kirjojen kanssa. Että hyvä lukija saattaa lukea saman teoksen elämänsä aikana 10, 20, 30 kertaa. Ja silloin vasta pääsee sisälle sen teoksen maailmaan. Eli sen ymmärtämisen edellytys on se, että me aluksi halutaan eläytyä. Mitä siellä oikeasti sanotaan? Mikä on se maailman kuva ja se maailma, johon Raamattu meitä vie? Minkälaisen elämän se avaa meille ja minkälaisia suhteita se avaa meille? Eli koska Raamatussa on ydinasia on se, että se pyrkii avaamaan meille suhteen Jumalaan. Niin se on se varsinainen Raamatun koetinkivi, koska millä me testataan, onko se aito Jumalan ilmoitus muulla kuin sillä, että avaako se meille Jumalan kasvot. Jeesus sanoo tämmöisen jännän asian tähän liittyen. Hän sanoo Johanneksen evankeliumissa tällä tavalla, jos joku tahtoo tehdä Jumalan tahdon, tulee hän tuntemaan, onko tämä oppi, siis Jeesuksen oppi Jumalasta, vai puhunko minä omiani. Siis Jeesus niin kuin sanoo, että tässä on ratkaisevaa se, että haluaa tehdä Jumalan tahdon. Eli tämä on hyvin niin kuin konkreettinen asia ilmeisesti. Niin, ihmisen ongelma, siis yhtä lailla siis tavallisen ihmisen, tutkijan, tiedemiehen ongelma on itsetuntemuksessa. Tämä on yksi Raamatun luotettavuuden suuri koetinkivi, että pystyykö se antamaan ihmiselle itsetuntemuksen. Ja se, mihin yleensä Raamatussa loukkaannutaan, on se, että Raamatulla on hyvin radikaali käsitys ihmisen pahuudesta. Että missään uskonnossa tai missään ideologiassa ei ole vastaavanlaista käsitystä ihmisen pahuudesta. Ja ihmiset usein kokee, että tämä kahlitsee, mutta itse asiassa me nähdään maailmanhistoriasta, että tällainen käsitys ihmisen pahuudesta nimenomaan se avaa yhteiskunnan, koska se pakottaa meidät, se vie meidät oman logiikansa mukaisesti tietynlaiseen demokraattiseen ja kriittiseen ajattelutapaan, koska me täytyy koko ajan suhtautua itseemme ja muihin ja kaikkiin esitettyihin ajatuksiin kriittisesti. Eli päinvastoin, kun usein ajatellaan, niin Raamatun lukemisessa ei olisikaan niin, että pitäisi kieltää kriittisyys, vaan että se vasta olisi edellytys aidolle kriittisyydelle, niinkö? Et jos me tarkastellaan länsimaisen filosofian historiaa, niin me nähdään, että länsimaisen tietoteorian ydinajatus on ollut ajatus siitä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Ja juuri sen tähden, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, joka on äärettömän älykäs olento, niin me saadaan syy kunnioittaa myös ihmisen älykkyyttä ja luottaa siihen. Eli Raamatun maailma itse asiassa, jos me katsotaan noin historiallisesti, niin sehän avaa sellaisen kulttuurin, jossa on luotettu järkeä ja luotettu havaintoihin, mikä näkyy esimerkiksi modernin tieteen vallankumouksessa 1500-1700-luvulla. Sitähän inspiroi nimenomaan Raamatun käsitys maailmasta Jumalan luomana, ihmisestä Jumalan luomana, Jumalan kuvaksi luotuna olentona ja ihmisestä syntisenä olentona plus tähän liittyy se, että koska Jumala on tullut ihmiseksi, niin aineellinen todellisuus on hyvä ja se on sen arvosta, että sitä tutkitaan. Tämähän on aika jännä, koska usein pelataan tiede ja Raamattuun uskominen vastakkaisiksi asioiksi. Ja nyt sinä sanot, että itse asiassa moderni tiede ei olisi syntynyt ilman Raamatun maailmankuvaa ja että se rakentui sille. Eli tiede ei suinkaan ollut Raamattuun uskomisen vastakohta, vaan Raamattuun uskominen oli tieteen perusta, niinkö? Se on mielenkiintoinen tosiasia, että moderni luonnontiede syntyi vain yhdessä kulttuurissa. Nimenomaan sellaisessa kulttuurissa, missä Raamatun maailmankuva oli saanut vallan. Raamatun maailmankuvassa on joitakin elementtejä, jotka on välttämättömiä edellytyksiä modernille kokeelliselle luonnontieteelle. Ja näitä elementtejä ei ole missään muussa maailmankatsomuksessa. Eli kreikkalaisesta filosofiasta lähtien siis sen 1500 vuoden aikana tiedon määrä ei olennaisesti lisääntynyt ennen modernin luonnontieteen vallankumousta. Että se vallankumouksen perustana oli jotkut Raamatun ihan yksinkertaiset totuudet, jotka vaan läpäsi kulttuurin ja sitä alkoi vaikuttaa tällä tavalla. Eli tiede ei ole Raamatun vihollinen? Raamattu antaa edellytykset
kriittiseen järjen käytölle juuri siinä, että kun ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, ihminen on luotu sellaisen olennon kuvaksi, joka on täysin vapaa, jolla on kaikki tieto ja joka ajattelee kaikki asioita niin kuin kaikilta kannalta. Mehän ei pystytä samaan tietenkään, mutta me pystytään rajallisessa muodossa, tai Jumalan tarkoitus on, ei Jumalan tarkoitus ei ole saada itselleen semmoisia ikään kuin sokeita orjia, vaan Jumalahan etsii ihmisiä, jotka ajattelee monipuolisista asioita, jossa koko se Jumalan meihin luoma potentiaali pääsee esiin. Ja yksi niin kuin tapa, millä me varmistutaan, että Raamattu on Jumalan ilmoitusta, on juuri se, että se avaa ihmisen potentiaalin kokonaisuudessa. Se luo sellaisen elämänmuodon, sellaisen näkemyksen elämään, jossa kaikki nämä ihmisen mahdollisuudet alkaa avautua. No jos Raamattu vapauttaa meidät kriittiseen, aitoon kriittiseen ajatteluun, niin kestääkö Raamattu itse kritiikin? Me nähtiin tuossa Johanneksen evankeliumin sanossa, että Jeesus haastaa ihmistä koettelemaan omia sanojaan kriittisesti, koska silloin kun me koetellaan Jeesuksen sanoja, me vakuututaan niistä. Siis Raamattu ei etsi sokeaa uskoa. Se ei ollenkaan kuulu koko tähän Raamatun ihmiskuvaan, maailmankuvaan, jumalakäsitykseen. Ja me nähdään, että Raamatun pohjalle on syntynyt nimenomaan kulttuuri, jossa myös Raamattua tutkitaan koko ajan kriittisesti. Et jos me katsotaan viimeistä 200 vuotta Raamatun kritiikin historiaa, niin siellä me nähdään yrityksiä, erilaisia eri kannoilta, eri tutkijoiden tekemiä yrityksiä osoittaa Raamatussa historiallisia virheitä, ristiriitaisuuksia ja niin edelleen. Ainoa mitä vaan on tapahtunut on, että kriitikkosukupolvi toisensa jälkeen on kumonnut aina edellisen sukupolven tutkimustulokset. Niin että se kritiikki tavallaan ei ole, sanotaan, että se kritiikki on vienyt itse asiassa vähän kerrassaan itsensä umpikujaa ja on päädytty siihen, että joudutaan luopumaan tutkimusmenetelmistä, joita eri tutkijat soveltaa niin epämääräisesti, että he päätyy toistensa kanssa ristiriitaisiin tuloksiin. Onko tästä jotain esimerkkiä, että tutkimus on joutunut ikään kuin perääntymään ja kääntymään? Onko sulla joku esimerkki? No, hyvä esimerkkihän on esimerkiksi siis useat tämmöiset historialliset väitteet, jossa lähdetään historiallisen tiedon puutteista käsin esittämään, että Raamatun historiankirjoitus on virheellinen. Eli esimerkiksi nyt vielä 10 vuotta sitten ei oltu löydetty kuningas Daavidista Raamatun ulkopuolista historiallista tietoa. Ja silloin joku Thompson esimerkiksi esitti, että Raamattu on tältä osin ihan puhdasta satua. Mutta aika pian sitten tämän jälkeen, kun Helsingin Sanomatkin oli uutisoinut tämän, niin löydettiin sitten arkeologinen löytö, jossa löydettiin tämmöinen kirjoitus, jossa puhuttiin Daavidin huoneesta. Ja kun nyt Thompson yritti tätä selittää pois, niin sitten löydettiin lisää tekstiä, jossa alettiin luetella näitä Daavidin huoneen kuninkaita, jotka vastasivat sitten Vanhan testamentin kuningasten nimiä. Eli kritiikki tässä tapauksessa siis perustui tutkijan vilkkaaseen mielikuvitukseen. Tutkijan mielikuvituksessa niin kuin, eihän ollut mitään historiallisia lähteitä sinänsä väittää, että kertomus Daavidista olisi ollut epähistoriallinen, mutta hän vaan vetosi siihen, että kun ei oltu löydetty Raamatun ulkopuolista historiallista todistusaineistoa, niin hän sitten sillä perusteella päätteli, että se on epäluotettava. Eli tässä on oikeastaan se metodi, mihin Jarmo tuossa opetuksessa viittasi, että Raamattua pidetään epäluotettavana kunnes, tai väärässä olevana kunnes se otetaan oikeaksi, joka on, eikö ole aika kohtuuton, koska silloin meidän täytyisi niin kuin löytää aina jokaiselle Raamatun kertomalle asialle joku ulkopuolinen vakuutus ennen kuin me voitaisiin uskoa sen. Niin, ja sitten meillä pitäisi olla syy uskoa, että nämä Raamatun ulkopuoliset lähteet on nimenomaan taas luotettavia. Johdonmukaisesti ne pitäisi taas todistaa jollakin niiden ulkopuolisella lähteellä luotettavaksi. Sillä tavalla me oltaisiin loputtomassa todistusten kehässä. No, mutta että, ja
myöskin, mutta se mielenkiintoinen tosiasia on, että vaikka nyt on lähdetty näin tiukoilla kriteereillä Raamattua arvioimaan, siis sellaisilla kriteereillä, siis lähdetty epäilyksestä, niin Raamattu vaan vähän kerrassaan, kun tieto kasvaa, niin se 200 vuoden kritiikin jälkeen sen asema on vahvempi kuin koskaan. Kristittynä oleminenhan merkitsee käytännössä sitä, että niin kristitty nimikin tulee Kristuksesta, että me seurataan Kristusta. Kun me luetaan uutta testamenttia evankeliumia, me huomataan välittömästi, että Jeesus luotti vanhaan testamenttiin, joka silloin oli valmis, kun hän eli ja opetti. Ja miten ratkaiseva tämä niin kuin Jeesuksen suhtautumisen tulisi olla meille kristittynä, että Jeesus suhtautuu näin Raamattuun? No, Jeesuksen opetuksenhan läpäisee sellainen yliluonnollinen arvovalta, jonka kokee, kun lukee evankeliumia. Eli siis Jeesus on valmis siihen, että hänen opetuksensa suhtaudutaan täysin niin kuin avoimessa keskusteluavaruudessa. Siis Uusi testamenttihan ei kerro meille pelkästään niiden käsityksiä, jotka uskoi Jeesukseen ja piti Jeesusta Jumalan poikana, vaan se kertoo myös niiden käsitykset, jotka piti ajatella, että Jeesuksen mielenterveys horjuu ja Jeesus on haihattelija ja Jeesus on kiihottaja ja Jeesus on demonien inspiroima. Eli siis Uusi testamentti ei pelkää näitä vasta-argumentteja. Että se heittää meille kaikki nämä vaihtoehdot. Ja sitten se antaa meille Jeesuksen sanat. Ja tämmöisen valtavan niin kuin tasapainoisen ihmisen, joka käyttäytyy siis niin vaikuttavalla tavalla, että se on muokannut koko maailmanhistoriaa. Ja tämä ihminen sanoo olevansa Jumala. Niin silloin siis tulee hyvin erikoinen niin kuin arvovalta hänen puheellaan. Siis semmoinen jollakin tavalla vastustamaton arvovalta. Ja siinä mielessä tietysti, jos hän sanoo jotakin vanhasta testamentista, niin se on äärimmäisen merkittävää. Tämähän on ollut sellainen asia, joka on ollut kriitikoille vaikea nieltävä, tämä Jeesuksen jumaluus. Että Jeesus esiintyy jumalallisen arvovallalla. Hän sanoo ihmisille, että hän tulee takaisin kirkkaudessa ja heidät tuomitaan sen perusteella, miten on suhtautunut häneen. Ja hän sanoo aivan huikeita asioita. Kriitikko on hyvin vaikea siis nykyisessä tieteellisessä ilmapiirissä tunnustaa Jeesuksen jumaluutta. Toisaalta heidän on hyvin vaikea kieltää, että Jeesus oli ainutlaatuinen. Joten he joutuu sellaiseen niin kuin ristiriitaan ja tässä kohdassa he alkaa epäröidä ja he alkaa niin kuin esittää verukkeita ja he alkaa puhua itsensä kanssa ristiriitaisesti. Että Jeesus oli ainutlaatuinen, mutta toisaalta, no miten ainutlaatuinen? Eihän me voida mennä niin pitkälle, että hän oli Jumala. Millä tavalla hän sitten oli ainutlaatuinen? Jokainen alkaa keksiä jonkun ihan marginaalisen ainutlaatuisuuden perustan, vaikka itse asiassa siis se koko Raamattu ja koko Uusi testamentti avautuu vaan siitä käsin, että me nähdään, että Jeesuksen ainutlaatuisuus on sitä, että hän oli ihmiseksi tullut Jumala. Tähän on aika joko tai kysymys tietyssä mielessä, koska eikö niin, että jos vaikka Raamattua kriittisinkin metodein pyrittäisiin niin kuin riisumaan erilaisista asioista, mitä siellä on, niin silti sinne jäisi yliluonnollinen Jeesus. Jeesus, joka väittää näitä huikeita asioista itse, joka tekee ihmeitä. Meidän on niin kuin, se on niin kuin mahdotonta, pitäisi tyhjentää koko kirja, jotta siellä ei olisi tätä, koska siellä ei ole muuta Jeesusta. Ja tämä tulee niin kuin meitä kaikkialla vastaan, tällainen yliluonnollinen Jeesus, niin sehän on hirmuisen vaikea tehtävä päästä tästä irti. Niin kriitikothan yrittää selittää näitä Jeesuksen minä olen lausumia epäaidoiksi. Siis jos se Jeesus puhuu ikään kuin minä olen maailman valo. Jossa minä olin elämän leipä, jota oikeastaan vain Jumala voi sanoa. No okei, he yrittävät selittää, että nämä on nyt sitten seurakunnan myöhempää keksintöä. Mutta sitten he löytävät joitakin tällaisia jakeita, kuitenkin joita he on pakko sanoa, että tämä nyt on aitoa, Jeesus sanoi, että teille on opetettu, mutta minä sanon teille. Mutta tässä on ihan sama asetelma. Miten niin koko juutalaisuus opetti silloin tietyllä tavalla ja nyt sitten tulee tällainen
puhuu Seppä Galileasta ja sanoo, että okei, että kaikki rabbit opettaa näin, mutta minä sanon, mitä tämä asia oikeasti on. Ja sitten vielä kansanjoukot kokee, että tässä on valtava arvovalta, kun hän sanoo. Ja tämä hänen opetuksellensa ottaa maailmanvaltaansa. Syntyy kokonainen kulttuuri, joka rakentuu tämän varaan. Että se on joku valtava ihme, samoin kun hän puhuu kylväjä vertauksissa, hän uskoo, että se hyvä siemen kasvaa. Niin kuin me ollaan nähty, että se on kasvanut. Kuka olisi uskonut, että hänen oppinsa varassa syntyy tämmöinen kulttuurinen kehitys? Kuka olisi uskonut, että Jeesuksen opetuksen varassa syntyy kokonainen kulttuurinen kehitys, joka seuraa juuri niitä linjoja, joita Jeesus itse sanoi? Me kohtaamme Raamatussa sellaisen Jeesuksen, joka puhuu meille jumalallisella arvovallalla, joka antaa tällaisen haasteen meille jokaiselle. Jos sinä tahdot tehdä Jumalan tahdon, niin sinä tulet tuntemaan, onko tämä oppi minusta Jumalasta vai puhunko minä omiani. Siis Jeesus asettaa meidät tällaisen valtaisan haasteen eteen. Ja meidän on hyvä viipyä siinä ja miettiä, kuka tämä Nasaretin puuseppä on, joka puhuu jumalallisella arvovallalla. Ja miten hän suhtautui Raamattuun, se on meille kristityille sitovaa. Kiitos, kun olit mukana ohjelmassa. Siunattua päivää.